Kylläpä tuli Superman. Ja nyt ulos täältä! Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäkö? No niin. Anteeksi. Terve ja heipä hei. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Mä olen Niksi, Ismo, ja tänään mä näytän teille kuinka saunasta. Tullaan. Ei vaan vaatteita. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene se vaan. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Pannaanko kello on... Hei, lata, nyt! Se on siis totta. Mä olen Ismo Laitala. Stellasin oma pervoi. Ei, kun no onkaan mä nyt ennenkin vähäpukeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot jo. Mutta et. Ismo Laitala. Se on kyllä ihan totta. Ismo, kulta, minkä takia sä kyllä näytät vähän nauttivan? Mä rakastan. Kello on seksi, tietääkseni. No, mutta sehän on hieno saavutus. Ai. Onks tää jotain taidetta? Vai minkä takia sitä alkaa alastot No mitä? Hienoa tässä nyt mukaan on. No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Helvetti. Tästä irteen tapas on. Kauheeta. Jos se Ismolla oli oikeesti ihmeperse. Tuntuu Laitilalla olevan Paska. härät aina. Pitääkin mennä kysymään. No etkä me anna olla nyt. Ihan näin lähellä olette ruvennut. Rypämään. Jokos se nyt jatkuu? Sä tunnut pärjäävän hyvin tämän sun sairautes kanssa. Juu, kiitos. En tarvitse apua. Miten se on vaikuttanut sun rakkauselämään? No, onhan se vaikuttanut monellakin tapaa. On vaikea löytää semmonen ihminen, joka olisi... Pahoinpidellyt mun siskoa. Sä oot kuitenkin seurustellut vakavasti. Joo, mä rakastuin Ismo on. täysillä ja ajattelin, että nyt mä oon löytänyt mun elämäni miehen, mutta... Aika suoraa puhetta vielä suorassa lähetyksessä. Turpa kiinni nyt. Joo, anteeksi. HIV ei kuule lähde pelkällä valkosipuliveulla. Ja sitten mä oon oppinut hyväksymään, että mun tarkoitus on elää tää elämäni ihan Hei! Pysähdy! Kari! Ihan mitä tahansa. No mun elämä tämän sairauden kanssa on tosi hauskaa. Ja se tuntuu olevan niin monelle miehelle liian terveettä. Mitä ihmettä? Kuka sä olet? Kari. Taisimme saada toisen haastateltava tähän ohjelmaan. No rautia. Onks tää joku uusi pervoharrastus?